haluaisin kertoa sulle tällä kertaa Emiliasta ja siitä, mitä hänelle oli tapahtunut koulussa ja vähän kotonakin. Emilia oli selvästi huolissaan jostakin. Yleensä Ville arvasi nopeasti, mistä milloinkin oli kysymys. Hän osasi päätellä, mistä syystä Emilia joskus kiukutteli, vaikka äiti ja isä eivät sitä heti arvanneetkaan. Ville sai myös helposti selville, mitä salaisuuksia Emilialla ja tämän tyttökavereilla oli. Mutta tällä kerralla Ville ei osannut oikein päätellä, miksi Emilia oli huolissaan. Se, että Emilia oli huolissaan jostakin, oli aivan selvää. Sen Ville oli huomannut jo heti aamiaispöydässä, sillä tavallisesti Emilia kertoi heti pöytään istuttuaan, mitä unta hän oli nähnyt. Nyt Emilia oli hiljaa, eikä hän näyttänyt edes huomanneen appelsiinin mehulasia edessään. Tavallisesti Emilia joi mehun ensimmäiseksi, ennen kuin alkoi syödä puuroa tai muroja. Ville katsoi tarkasti Emiliaa ja odotti, että tämä alkaisi kertoa, mikä häntä vaivasi, mutta Emilia ei puhunut mitään. Hän istui vain hiljaa ja heilutteli lusikkaa kädessään ikään kuin ei tietäisi, mitä tehdä. Hän ei ollut vastannut kunnolla edes äidille, joka oli toivottanut heille kummallekin hyvää huomenta, kun he olivat tulleet keittiöön. No, Ville koitti kovasti miettiä, että mistä syystä Emilia oli niin huolissaan. Ja hän muisteli, mitä edellisenä päivänä oli tapahtunut. Oliko silloin tapahtunut jotakin erityistä, mitä Ville ei ollut oikein tajunnut? Oliko hän tehnyt jotakin, mikä oli suututtanut Emilian, mutta mitään ei tullut mieleen. Oli ollut ihan aika tavallinen päivä. Olivat käyneet koulussa. Tulet vieläpä yhtä matkaa kotiin, kun heillä oli koulu päättynyt samaan aikaan. Matkalla Emilia oli puhunut ihan tavallisista asioista, kuten Eiran koiranpennusta, Tuukka-opettajan eriparisista sukista, joille luokassa oli naurettukin, ja koulun tulleesta uudesta oppilaasta. Hetkinen, uudesta oppilaasta. Ketä Emilia oli tarkoittanut? Ville koitti muistella edellistä koulupäivää. Oliko hän nähnyt siellä ketään uutta oppilasta? Ei ainakaan hänen luokalleen ollut ketään tullut, eikä Jannenkaan luokalle, mutta sitten Ville muisti, että koulun pihan oli ajanut pakettiauto, josta oli nostettu ulos rullatuoli. Mutta enempää Ville ei ollut ehtinyt katsoa, kun Jaakko oli huutanut, että potkaise se pallo jo takaisin. Ja pelin tiimellyksessä Ville oli unohtanut koko rullatuolijutun. Siitäkö mahtui olla kysymys? Villepä päätti kysyä Emilialta. Hei Emilia, tuotiinko se uusi oppilas autolla kouluun? Istuiko se rullatuolissa? Hän katsoi tiukasti Emiliaa silmiin, kun kysyi näin. Emilia säpsähti. Mistä ihmeestä Ville arvasi, mitä hän oli ajatellut koko eilisen illan ja tämän aamun? Aluksi Emilia koitti olla aivan kuin ei olisi kuullutkaan kysymystä, mutta kun Ville katsoi häntä niin tarkasti, hän tyytyi vain nyökkäämään. Tuliko teidän luokkaan uusi oppilas, Emilia? Äitikin puuttui puheeseen. Emilia ei vastannut mitään, mutta hänen poskelleen vierähti kyynellä. Mikä on hätänä? Äiti tuli Emilian viereen ja pani kätensä tämän harteille. Emilia ei vastannut, vaan alkoi itkeä ääneen. Villekin hätääntyi. Jotakin outoa oli varmasti tapahtunut, eikä hän ollut huomannut mitään. Sillä Emilia ei usein itkenyt. Nyhkytysten lomassa Emilia sai lopulta sanotuksi, että heidän luokkaansa oli tullut uusi tyttö, joka ei pystynyt kävelemään. Se tyttö oli afrikkalainen. Hänen nimensä oli Abigail. Ja hän puhui aika huonosti suomea. Kun he olivat yhdellä tunnilla nauraneet Tuukka-opettajan eriparisille sukille, Abigail oli luullut, että he naurivat hänelle. Eikä Emilia ollut tehnyt mitään auttaakseen Abigailia, joka oli alkanut itkeä.
Illalla Emilia oli alkanut miettiä, miltä hänestä itsestään olisi tuntunut, jos hän olisi ollut vieraassa maassa pyörätuolissa ja hän olisi luullut, että hänelle olisi naurettu. Minä en tiedä, mitä minä voisin tehdä. Abigailista tuntuu varmaan kurjalta tulla tänään kouluun, kun hän luulee, että me nauramme hänelle. Äiti oli pitkään hiljaa. Sitten hän kysyi, muistatko, mitä Jeesus opetti, että miten meidän täytyy toimia suhteessa toisiin ihmisiin? Emilia sanoi, meidän tulee rakastaa heitä. Aivan oikein äiti sanoi, mutta jatkoi, mitähän se rakastaminen tarkoittaisi käytännössä? Eikö Jeesus sanonut jotakin siitäkin? Emilia oli pitkään hiljaa. Sitten hän sanoi, tarkoitatko rakkauden kaksoiskäskyä? Juuri sitä tarkoitan. Jeesus opetti, että toisen ihmisen rakastaminen tarkoittaa sekä sitä, että teemme heille sitä, mitä toivoisimme itsellemmekin tehtävän. Niin, ja sitten meidän tulee rakastaa myös Jumalaa, Ville sanoi äkkiä ylpeyttä äänessään, kun muisti, mitä rakkauden käskyn toinen puoli tarkoittaa. Ihan oikein sanoit, ja Jumalan rakastaminen näkyy siinä, että etsimme hänen tahtoaan eri asioissa, äiti jatkoi. Sitten hän kysyi Emilialta, mitä luulet Abigailin tarvitsevan tänään, kun hän tulee kouluun? Mutta ennen kuin Emilia ehti vastata, äiti jatkoi, entäpä miltä luulet Tuukka-opettajasta tuntuneen, kun te nauroitte hänen sukilleen, vaikka tiesitte, että hän on värisokea? Emilia oli hiljaa. Hän tiesi, että hän voisi kyllä helposti mennä Abigailin luo kertomaan, ettei me hänelle naurettu. Mutta paljon vaikeammalta tuntuisi mennä pyytämään Tuukka-opettajalta anteeksi. Rakastaminen ei tarvitsekaan olla aivan helppoa, hän ajatteli. Voisimmeko me pyytää Jeesukselta apua, jotta uskaltaisin mennä pyytämään Tuukka-opettajalta anteeksi? Emilia kysyi ja pyyhki kyyneleitä silmistään. Niinpä Emilia, Ville ja äiti rukoilivat yhdessä Abigailin puolesta ja myös Tuukka-opettajan puolesta ja pyysivät, että Jeesus antaisi Emilialle rohkeutta pyytää anteeksi myös Tuukka-opettajalta. Tiedätkö mitä? Kun Emilia palasi kotiin kouluun seuraavana päivänä koulun jälkeen, hän tuntui suorastaan hyppivän ilosta. Tuukka-opettaja oli ollut hyvin ystävällinen ja kiittänyt Emiliaa rohkeudesta. Ja Abigailista hän oli saanut uuden ystävän.